Vittu, että joku tossa on silloin hyvällä aikaa. Kuka uskaltaa häiritä minun ajoraa? Kerro! Kuuma, missä me on ollut. Mikä? Keskellä rinnettä. Älä olokke, älä ajaa kurkkeelta vaan, mitä nähdä? En huuakka, mut vittu. Anna mulle se, jos se on joku tuttu. Eikä oo. Kuka siellä? Kaveri. Kuka? Kuka? On hiljaa! Kuka? Perkele! Kuka? Nyt loppu jarkonti. No niin, Kuka? Perkele! Kuka? Perkele! Älä painele, perkele! No kerro, kun asia. Kumpi siellä on? Mä sanon vaan Kari. Kari perkele! Artikana on kujalla. Kuskinanalle yhdelle. Varsinainen kuski. Pete emäntä piti käydä uimassa. Niin, muita ei oo. No minä kyllä just äsken mä kyllä parkkiin. Timpon parkkiin. Kuka se soitti? Mä se Kekkosen Kari. Kumpi se oli? Pienempi välisä, minkä kanssa juteltiin tän. Suonko minä tämä edes vittu piihien kanssa? Kato aakas. Kyyti kestää vielä. Vittu kaljaa! No et uskalla perustaa tämän musiikin voimalla. Eihän tuo taivu! Mene lähtu! Voi vittu! Koot olla puussa ihan varmaan. Ei ole, kun minä tiedän! Nyt ulos! Älä kumpu! Älä kumpu, vittu! Seetä momma! Nyt! Ei tulee silmissä saata. Tarkuttaa! Ei, minä Ja kovemmalle vaan! Et ole kovemmalle! Noniin, se makeus! Eikä on. Kato, hei! Mä päästin. Se mun sattuu. Elää kun sä tänne kattohan! Elää, kato! Joko se polttaa tätä? Ei, minä niitä en sitä, vaan ikkunamannaa. Eikä! Karikku auto! Respettaa käkkeri, kun se ei vie! Minä otan versalaskumatka, mutta terva! Ikkunamannaa! Ontaapaa, jos vastaa menemään, niin saat uuden keolle. Elääkö se lohkee tätä pois? Ei se minnekään lohkee. Nyt lähti Honda-parkki. Kuuluu kilpa-auto. Taro! Nyt ykköstä, kakkosta, Elää ihan oikeesti, kun se saatana on jäänyt se tuo. Ei se mene No hyppä nyt vittu alas. Asit ei mene rikki. Elää! Älä! No soittaa yhdessä sitä kalkuttaa. Pistää sille. No joku ajataan makaatu, kun sä saatana oikein. No se on suurempi. Noniin, tuhui. Eikö minun hikinen perhepaja? Vanha, ei näky. Pysähdy siihen kahtomaan mitä kouluun. Minne sä oot mennyt? Pysähdy siihen. Oi, ei mitään hätää. Niin vähän.